Se on mun muki. Kyllä. Siinä on mun muki. Joo, mä aloittelen nyt tässä näin, vaikka sieltä ehkä vielä jotkut valuu paikalle, niin päästään aikataulussa aloittelemaan ja sitten mahdollisesti myös lopettelemaan. Eli minä olen tosiaan Renne, Renbrandt, Brandt ja Twitterissä sitten Renbrandtti, koska Renbrandt on viety. Ja joo. Sovitaan tähän alkuun heti semmonen, että ei huuella hirveästi sieltä yleisöstä, muuta kuin silloin kun mä teen rankan asiavirheen, mikä on niinku välttämätöntä korjata. Tai jos jotakin jää oikeasti tosi epäselväksi, koska mä nyt olen harrastanut tätä lajia aika kauan, niin voi olla, että mä jotakin asioita puhun sillä tavalla, että se ei ehkä kaikille aukea. Mä oon pyrkinyt siihen, että kaikki aukeaa täydellisesti kaikille, mutta en voi tietenkään taata, että silloin voi kysellä ihan rohkeasti. Ja tosiaan, no ihan tälleen desuluentotapaan, tuossa on Twitter-hashtag, että sinne voi heittää kommenttia. Luennon aikana, luennon jälkeen mä luen ne kyllä sieltä ja siellä voi laittaa jatkokysymyksiä ja mä sitten luennon jälkeen niihin vastailen kyllä, että mutta ei ole pakko käyttää, saa käyttää. Elikkä aloitetaan tää luento nyt ihan vaan siitä, että minä olen tossa, niin että kuka mä oon ja miksi mä lähden nyt kertomaan teille tätä ja onko sillä, että mä kerron teille mitään niin kuin meriittiä. Ja tosiaan Renne Brandt, 27-vuotias henkilö. Ikä on hyvin tärkeä juttu tässä mainita. Olen aloittanut pelaamisen 2005 syksyllä, eli olen pelannut tässä semmoisen 11-12 vuotta, eli on tullut jonkin verran nähtyä tätä lajia ja skeneä ja tälleen näin. Aloittelin Jyväskylässä. Olen siitä silleen samantien 2006 alkanut tekemään erilaisia vastuuhommia Jyväskylän paikallisessa yhdistyksessä ja lähtenyt mukaan järjestää sitten skene-tapahtumia tälleen. Myöhemmin liittynyt sitten Suomen tanssipelaajat ry:hyn ja vaikutan sitten siellä hallituksessa tälläkin hetkellä vielä. Tämän lisäksi olen pyörittänyt aika paljon SM-kilpailuja, jonkin pari EM-kilpailua pääjärjestäjänä tälleen, että aika paljon olen upottanut elämääni tälle lajille, niin lähden nyt sitä jakamaan myös teille. 2011 ostettiin pienellä porukalla ensimmäinen oma tuommoinen arcade-kolikkopelilaite tänne Suomeen Kanadasta. Semmoinen vähän reilu 10 tonnia maksoi silloin opintolainalla. Ja sijoitettiin se sitten tänne treenikämppään, missä ollaan sitten pelattu aktiivisesti sen jälkeen. Sitten tänä vuonna on saanut ostettua ihan ikioman arcade-laitteen, joka on Linnanmäen vanha. Se oli menossa kaatopaikalle ja sitten otin sen sieltä ja kunnostin sen käyttöön. Sitä voi täällä tosiaan kokeilla, Desukonissa otin sen tänne mukaan. Siinä on tosin vaan ne alustat, ei sitä turhaa kopperoa siinä eessä, mutta ehkä te kestätte. Kisamenestystä on tullut kanssa, vähän pitää nostattaa, että on ollut B-sarjan mestari kahdessa eri tanssipelilajissa ja SM-kilpailuissa parhaimmillaan kolmas. Eli tällainen kaveri teille on täällä puhumassa nyt tästä luennosta. Ja se mitä tämä luento lähinnä käsittelee, niin keskitytään tähän nelipaneeliin, eli missä on neljä nappulaa, vasen, alas, ylös, oikea, tai miten ne nyt haluukaan nähdä. Ja tämän lisäksi käsitellään lähinnä mainani Japania, Suomea ja Jenkkejä. Alun perin piti ottaa laajemminkin Euroopan skeneen huomioon, mutta se, niin kuin Euroopassa ei ole varsinaista yhtenäistä skeneen, vaan jokainen maa on oma juttu, se mä en halunnut upottaa siihen satoja tunteja per maa, että tiedän mitä niillä on tapahtunut historiassa. Saan ehkä vähän enemmän kerrottua teille sitten näistä maista, mihin keskitytään. Tosiaan tämän nelipaneelin lisäksi tanssipelejähän on 5-paneeli, 6-paneeli, 8-paneeli ja 9-paneeli nyt ainakin. Ja sitten on nämä Kinect-liiketunnistuspelit, mitä mä en käsittele tästä. Että ne on ehkä enemmän aitoja tanssipelejä, mutta ne ei ole mun tanssipelejä. Mä en näytä hirveän hyvältä niissä. Ei sillä, että näyttäisin näissä nelipaneelipeleissäkään niin hirveän hyvältä. Lähdemateriaalina on lukenut tämmöisen kirjan kuin Counting Combos. Se on tämmöinen jenkkijätkä Aaron, joka muutti Japaniin tuossa 90-luvulla ja on sitten siellä niin kuin seurannut Japanin skeneen kehittymistä ja ollut tällainen sanansaattaja tavallaan Jenkkien ja Japanin välillä. Niin se on kirjoittanut tämmöisen kirjan, on siitä lukenut, ottanut aika paljon oppia ja luento käsittelee jonkin verran sitä tietoa sieltä. Ja tämän lisäksi on seurannut erilaisia foorumeita ja pienempiä case studyja PDF-muodossa netistä.
on käyttänyt suomalaisia kansainvälisiä foorumeita. Ja sen lisäksi Suomessa sitten on haastatellut Joona Siikaa Kapiaista, jos on oikeasti ollut enemmän tanssipelannut, niin ehkä tietää tämän kyseisen kaverin, on ollut aika paljon esillä. Ja hänen lisäksi myös Mikke Alhe Sundqvistia on haastatellut, koska he ovat aloittaneet sitten sen 4-5 vuotta ennen kuin mä oon aloittanut. Ja joo, mennään nyt sitten itse aiheeseen. Tässä oli tämä pohjustus. Elikkä 96 alkoi tavallaan kaikki. Tietyllä tavalla se laittoi sen ensimmäisen kipinän, koska 96 tuli ensimmäinen niin sanottu rytmipeli Parappa the Rapper. Se nyt on vähän löyhällä ehkä määritelmällä rytmipeli sinällään, mutta sama idea, eli ruutut kertoo, että mitä pitää painaa, ja about musiikin tahtiin painetaan näitä namiskoja. No se antoi sitten Konamille idean, että mitäs jos tehtäisiin tällaisia lisää. Parappa-räppär ei tosiaan ollut Konamin peli, se oli Sonyn peli. Mutta Konami sai sitten siitä kipinän. 98 toi ensimmäisenä Beatmanian ulos, joka enemmän oli tämmöinen vähän niin kuin DJ-peli, mikä oli ensimmäinen rytmipeli tosiaan, mitä tuli. Kunnollinen rytmipeli. Ja sitten 98 vuoden lopulla tuli myös tanssipelit. DDR, Dance Dance Revolution. Ja se oli aika mielenkiintoinen arcade-kabinetti siinä, että se oli tavallaan, siinä itsessään oli esiintymislava, valot ja kaikki, että siinä niinku yritettiin saada näyttämään, että hei, tässä ihminen esiintyy teille ja maksaa siitä, että hän pääsee esiintymään teille. Ja se oli ihan älyttömän suosittu. Ei kukaan varmasti osannut odottaa, kuinka se räjähtää Japanissa tavallaan käsiin ne arcade-laitteet, koska niitä oli siis ihan joka paikassa, niitä oli pesuloissa. Myös, et ei ollut vain arcade-laitteessa, vaan niitä oli oikeasti jossain, niin kun meneipä pesemään pyykkiä, niin tässä samalla voisin pari kappaletta vetää tästä näin, että tämä on aika hauska. Ja älyttömästi jono ihan törkeästi pelaajia, mutta kappaleitahan ei siinä vaiheessa ihan hirveästi ollut, ja vaikeustasot ei ollut mitenkään ihmeellisiä, koska ihan uusi idea ei ole edes mietitty, mitä ihmiset pystyy tämän pelin parissa tekemään. No siitä sitten vähän myöhemmin, että mitä nykyaikaiset ihmiset pystyy pelin parissa tekemään. Mutta silloinkin niin kuin jokaisella arcade-laitteella tai arcadella oli tavallaan oma semmoinen pieni kuppikuntaskene, että no tyypit tietysti käy siellä tasaisin välein pelailemassa, niin sitten siinä vähän pikkuhiljaa tutustuu toisiinsa. Ja pelissä vaikein kappale oli Paranoia, ja se oli semmoinen niin kuin status-symboli juttu, että jos sä pääsit sen läpi, niin tyypit oli silleen, että vau, toi jätkä muuten pääsee Paranoian läpi. Tai näin ainakin väitetään. Se mua yllätti tosi paljon, kun mä tutustuin tähän aiheeseen enemmän, niin siinä missä Suomessa tyypit ensimmäistä kertaa kokeilee tanssipelejä. Se on aina sitä, että istutaan siinä keskellä ja painetaan sitten nuolella yhdellä jalalla nopeasti ja palautetaan takaisin siihen keskelle. Ja se on se, mistä niinku ihmiset lähtee liikkeelle, sillä siitä lähdetään se tuntuma. Mutta Japanissa oli myös toinen tyyli. Siinä oli vähän alueellisia eroja. Se toinen tyyli oli sellainen, että niillä oli koko ajan vasen jalka vasemmalla painikkeella. Ne ei liikuttanut sitä siitä mihinkään. Ja oikea jalka hoiti ne kolme muuta nuolta. Ja sitten ne niinku steppaili siinä. Et se oli ihan jännä, että niillä oli tämmöinen vähän erilainen tuntuma tähän pelaamiseen kuin mitä Suomesta löytyi. Yllätyin tästä. Ja tosiaan no, silloin 99, kun peli vasta tuli, niin silloin ei ihan hirveästi ollut mitään kilpailua tai mitään tällaista. Että se oli tälleen, kunhan vaan pelattiin huvin vuoksi. Ei ollut mitenkään kilpailullinen peli. No sitten suosion myötä ne vähän innostu. No sille, että no niin, tää on hyvä peli, tehdään paljon näitä, näitä saa paljon fyrkkaa. Eli tuli tosiaan Dance Dance Revolution Second Mix Club Version, sitten tuli ton lisäksi vielä Second Remix Substream Version, taisi tulla vielä pari muutakin. Sitten tuli soolot, kaksi eri sooloa ja kolmas mix, ne niinku alkoi, tällähän saa rahaa, laitetaan näitä ulos. Ja eihän siinä, ne oli edelleen tosi suosittu, että kyllähän jengi tykkäsi, että koko ajan tuli lisää uutta pelattavaa ja tälleen näin. Ja uutena oli tosiaan tämä soolo, missä oli näiden neljän normaalin painikkeen lisäksi myös molemmat etuviistot, eli siinä oli kuusi painiketta, mitä painettiin, ja olisi voinut ehkä olla ihan suosittu peli ja silleen, mutta se ongelma oli se, että niissä kabineteissa oli vain yksi alusta, eli sä et voinut pelata sun kaverin kanssa, ja se oli tosi monelle kuitenkin oleellisessa osassa tätä peliä, että se ei ollut vaan sitä, että sä menet sinne niin kuin mättämään tulosta, vaan että sinne mentiin pitää hauskaa kavereiden kanssa ja tuntemattomien kanssa.
Niin sen takia tämä soolo sitten ehkä vähän silleen lässähti siitä ja se ei ole sen jälkeen noussut tästä. Tosiaan siitä, miten Japanissa tässä vaiheessa ihmiset piti hauskaa yhdessä, niin sen lisäksi, että ne pelaili muuten vaan, ne alkoi tekemään koreografioita. Eli siis ne pelasi niin sanotusti freestylea. Et siellä taustalla tapahtuu se chartti, missä tulee niitä nuolia alhaalta ylös, mutta samaan aikaan ne seisoo käsillä ja temppuilee siinä alustoilla ja about painaa ne nappulat. Ei nyt ehkä kaikki ihan täydellisesti, mutta siis ideana on, että ne painettaisi ja sitten tehdään siitä niin kuin semmoinen oikea show. Ja tämän ympärille tuli sitten DDR-tiimejä, joilla oli niin kuin ihan sääntöjä, että et voi tulla tähän meidän tiimiin, jos et ole tarpeeksi hyvä. Ja sen lisäksi, no siis niillä oli hyvin erilaisia teemoja, että yksi tiimi oli tällainen, että se oli joku cocktail-tiimi. Että sun piti niin kuin tykätä cocktaileista ja tilata sitä jotain lehteä, että sä voit olla meidän DDR-possessa ja lähteä meidän kanssa vetämään tätä settiä. Että hyvin mielenkiintoisia juttuja, että ei meillä Suomessa ihan tällaista. Mutta joo, 99... Konami huomasi kanssa, että näitähän voisi tehdä kotialustoille, että voitaisiin myös kotia, että ei pakko olla siellä arcade-hallissa. Ja Japanissa ei oikein sitten innostuttu kuitenkaan niihin, koska se pääpaino oli kuitenkin siellä sosiaalisella pelaamisella, plus ne kotialustat niin ei ollut lähelläkään niin hyvät kuin sitten arcade-laitteistot. Silloin 99 pelattiin myös ensimmäiset kunnon kisat Konamin toimesta, se hostasi näitä. Ei ollut kyllä mitään palkintoja, koska japanilaiset lait vähän niin kuin estää näitä tämmöisiä isompia palkintoja, ja se oli freestyle. Siinä ei välitetty ollenkaan, mikä se sun tulos oli, vaan se, että kunhan se niin kuin meni läpi se kappale, ja se näytit tyylikkäältä, ja sitten tuomarit oli silleen, että noi voitti. Ei meillä Suomessa koskaan. No kahdesti, mutta kuitenkin. Joo. Tässä vaiheessa myös jenkit sai ensimmäiset laitteet. Ja jenkeille kävi silleen vähän harmillinen juttu, että Konami ei varmaan sitten ihan täysin uskonut itseensä siellä, niin niillä oli semmoinen hyvin karsittu tämmöinen setti. Et niillä olikohan niillä 13 kappaletta siinä laitteessa, mitä kuunnella. 13 samaa biisiä ja niitä sitten harjoitellaan siinä. Ja sekin yllätti jenkit tosi paljon, että tämä oli niin suosittu, koska jenkeissä on tutkitusti ollut siihen aikaan arcadeilla nimenomaan suosiossa tappeluajo ja ampumispelit ja kaikki muut on semmoista niin kuin vaan pienen mielenkiintoista kokeilua. Tai siis no, kyllähän flipperit varmasti on ollut suosittuja, mutta nämä kolme on ollut niin kuin ihan selkeästi siellä omassa luokassaan. Sen lisäksi Jenkeissä niin tämmöinen arcade-pelaaminen ei ole ollut sosiaalisesti yhtä cool kuin Japanissa siihen aikaan, että se ei ollut mitenkään ihmeellistä, että kaikenlaiset ihmiset kävivät Japanissa pelaamassa vähän kolikkopelejä tappaakseen aikaa, mutta Jenkeissä sillä oli vähän erilainen leima, niin se oli jännä, että se lähti sielläkin sitten kunnolla liikkeelle. No, vuosi meni eteenpäin, päästiin vuoteen 2000, piti koko ajan tuoda jotain lisää, että ihmisten mielenkiinto pysyy. Tällä kertaa tuotiin vain kolme eri miksiä, eli kolme plus, neljä plus. Ja nämä plussamiksit oli sellaisia, että niissä ei ollut mitään muuta uutta, muuta kuin että hei, me laitettiin pari biisiä lisää, että ostakaa meiltä tämä juttu. Ja no, arcadet osti niitä. Ne oli siis onneksi tämmöisiä päivityspaketteja, ne ei ollut varsinaisesti, että kokonaan pitää hommata uusi laite. Ja tässä vaiheessa niin kun, myös lisättiin vanhojen tuttujen kappaleiden vaikeustasoa. Et lisättiin nuolten määrää ja hankaloitettiin niitä askelkuvioita, mikä sitten alkoi niin kun jakamaan tavallaan porukkaa vähän kahtia. Et se ei ollut enää semmoista niin kun täysin hupailupelailua, vaan siellä oli ne tyypit, jotka pelasivat vain hupailua. Ja niitä vähän niin kun alkoi pelottaa nämä vaikeimmat. Ne ei halunnut edes lähteä kokeilemaan niitä. Et ei tämä ole kivaa. Et mä haluan, että on semmoista rentoa läpsyttelyä. Ja sitten oli niitä, jotka oli silleen, että no hei, jee, nyt mä oon entistä parempi ja mä voin näyttää, miten paljon parempi mä oon kuin muut. No ei nyt oikeasti, ei japanilaiset ehkä ihan tollaisia ole, mutta kuitenkin. Ja tuossa vaiheessa alettiin tosiaan pelaamaan paljon enemmän tarkkuutta. Ja tarkkuus nyt tarkoittaa siis sitä, että aina kun nuolta painetaan, niin jokainen nuolen painallus arvioidaan, kuinka lähelle se osuu siihen musiikin iskuihin. Ja Perfect oli siihen aikaan vielä paras. Ja silloin siis jengi alkoi tekemään sitä, että ne alkoi pikkuhiljaa vähentää tätä freestyle-pelaamista, missä tehtiin hienoja askelkuvioita, ja alettiin keskittyä vaan siihen, että hei, mä haluan painaa mahdollisimman paljon Perfectia. Mä haluan, että mun tulos on mahdollisimman hyvä. Jonka ansiota sitten Konamikin alkoi pitämään kisoja enemmän juuri tähän tarkkuuspelaamiseen, ja se taas johti siihen, että nämä tämmöiset DDR-tiimit tavallaan kuoli pois, koska ei nyt ehkä kokonaan kuollut pois, mutta meni paljon ahtaammalle sen takia, koska niin kuin pelivalmistaja ei enää antanut semmoista kunnon alustaa ja tukea enää sille freestyle-pelaamiselle, niin
kyllähän ne edelleen järjesti itse niitä pienempiä kisoja, mutta se ei ollut enää samanlaisessa keskiössä. Ja no, silloin kun alettiin sitten pelaamaan näitä tuloksia, niin japanilaiset uskoivat aika lailla suoraan toisten tuloksia, että ei ollut mitään syytä alkaa epäilemään, että toinen lähtisi valehtelemaan, että hän olisi parempi kuin mitä on. Et sanotaan, että länsimaalaisena pelaajana, niin me ollaan vähän enemmän semmoisia oltu, että en usko paskapuhetta todista. Mutta joo. Ja no, tässä vaiheessa niitä arkadeja oli tosiaan tullut aika paljon, ja arcade-mestat alkoi olla vähän silleen, että nyt on liikaa laitteistoa, että ei näe nyt ihan näin paljon kuitenkaan myy, niin ne alkoi sitten varastoimaan niitä vanhempia laitteita ja vähän niin kuin viemään pois, ja se oli tavallaan jenkeille ja eurooppalaisille tosi iso juttu, koska nyt ne pystyy ostamaan japanilaisten hyviä laitteita, koska niille on aikaisemmin myyty ainoastaan tämmöisiä karsittuja juttuja, mistä on otettu ominaisuuksia vähän pois ja kokeiltu jotain ihan tyhmältä, sille ne on siellä, kyllä ne varmaan tykkää. Niin nyt pystyttiin ostamaan näitä siis japanilaisten oikeita laitteita, niitä ei ole aikaisemmin myyty suoraan sinne. Ja periaatteessa nämä arcade-mestojen omistajatkaan ei myynyt niitä suoraan eteenpäin, koska se oli vähän niin kuin silleen, ei ok, niin ne myi sen kolmannelle osapuolelle, ja sitten se kolmas osapuoli oli silleen, että mua ei kiinnosta, mä haluan vaan rahaa, ja se myi sitten sinne eteenpäin. Ne ei riskeerannut sitä, että Konami ei enää myisi niille niitä uudempia laitteita, niin kierrätti tälleen näin, ja se oli tosiaan jenkeille ja Euroopalle tosi iso juttu, että pääsi treenaamaan aivan eri lailla taas, ja tälleen. Ja siis se syy, minkä takia myös jenkeihin laitettiin paljon huonompia laitteita, oli se, että kappaleihin oli erilaiset lisenssiehdot, ja tälleen näin, ne ei välttämättä aina kattanut sitä, että laitetaan tuonne toiseen maahan soitettavaksi. Josta päästäänkin siihen seuraavaan asiaan, eli Konami päätti sitten tässä vaiheessa tehdä omat musiikkikilpailut. Oli silleen, että nyt hommataan omat artistit, jotka tekee meille omat biisit näihin peleihin, niin ei tule näitä lisenssiongelmia. Ja se oli sinällään ihan hyvä idea, koska sitten pystyttiin myymään samaa laitetta joka paikkaa, mutta samanaikaisesti se karsii jonkin verran semmoisia ohinkulkijoa pelaajia pois. Että aikaisemmin on käytetty enemmän semmoisia listahittejä, ja se on tietysti, jos sä et ole ikinä kokeillut peliä, ja sä kuljet arcade-hallissa, ja siellä soi joku sulle niin kuin tuttu ja mieluisa biisi, niin paljon enemmän tulee ehkä se fiilis, että voisin kokeilla Tai siinä tulee myös se niin kuin audioärsyke siihen, että sä voisit testata sitä. Ja tosiaan tässä 2000 vuonna niin jenkeilläkin oli freestylia. Nekin teki sitä hienoa askelkuviota. Tavallaan ne jännästi tulee pikkasen myöhässä, koska niin kuin Japanissa se suosio alkoi olla laskussa, mutta kun jenkit alkoivat saamaan niitä laitteita, niin siellä taas se freestyle oli enemmän suosiossa vielä. Ja jenkeillä toi, että alkoi tulla parempia laitteita, niin se laittoi ihmiset taas näkemään enemmän toisia. Sitten oli nettifoorumeita, missä pystyttiin niin kuin pelin ulkopuolella jatkaa tätä sosialisointia ja vahvistamaan tämmöisiä niin kuin omia piirejä. Ja kotipelejä sinne kanssa oli myynnissä, jotkut osti just vaan treenilaitteistokset, niin kuin pystyi sitten näyttämään arcadella. Ja tässä vaiheessa alkoi jenkeilläkin olla tarpeeksi hyviä pelaajia, että oli järkeä järjestää kisoja. Aikaisemmin ei oikein siellä ollut hirveästi kisakulttuuria. No, mentiin eteenpäin ja pelaajat kehittyi. Ja tässä vaiheessa japanilaiset alkoi saamaan ensimmäisiä AAA-tuloksia, mikä siis tarkoittaa sitä, että ne painaa joka ikisen niin kuin nuolen siinä kappaleessa perfect, eli sillä vaikeammalla arvosanalla. Eli ne pelasi tosi tarkasti jokaisen askelkuvion ja hyvin ja hallitsi sen pelin. Ja jenkithän ei uskonut tätä, että ei kukaan voi pelata niin hyvin tätä peliä. Ei ole mahdollista. Ja sitten tämä Aaron otti video- ja kuvatodisteita ja heitti, että tässä olisi muuten tällaisen. Se ei ole, että nämä on jotain huijaustuloksia. Että ei varmaan ole kyllä tehty näitä oikein. Ja no, siis japanilaiset ihmetteli sitä alun perinkin, että minkä takia näitä kuvia pitää jakaa, että miksei noin vaan niinku tavallaan luota siihen. Meillä on näitä tulokset täällä netissä, että miksi me valeheltaisiin, miksi kukaan valehtelisi internetissä, mitä siitä mukaan hyötyy. Ja siis, no, sitten kun näitä kuvia lähdettiin jakamaan, niin jotkut japanilaiset kanssa innostui siitä, no ei nämä oikeastaan voikaan olla totta. Siellä oli muutama tämmöinen, ja joku oli niin kuin lähtenyt ihan matemaattisesti yrittää todistaa, että tämä on mahdoton suoritus, tätä ei vaan matemaattisesti pysty tekemään. No, mä en ole sinne foorumeille päässyt, ja mä en japania tarpeeksi ymmärrä, että mä voisin sen tulkata, mutta olisin se ihan kiva lukea, että miten tätä on yritetty matemaattisesti todistaa. Ja no,
Japanissa oli se, että sitten jos jotkut tyypit valitti siitä, että hei, sä et pysty tähän näin, niin tyyppi oli se, että okei, sä et usko mua, mä tuun sinne ja mä näytän, että mä pystyn tähän. Ja sitten se meni sinne niin kuin johonkin toiselle arkadelle ja veti näitä tuloksia uudestaan, näitä AA-tuloksia, oli sille, että mä pystyn tähän näin, ja sitten tyypit oli se, että no hei, että on tosi hyvä juttu, että niinpä pystyitkin, että olin väärässä, sori. Ja no, tätä ei sitten taas länsimaissa ehkä niin paljon tehty, siihen palataan sitten kanssa tuossa vähän myöhemmin. Ja no tietysti tämä selkkaus jonkin verran vaikeutti Japanin ja Jenkkien väliä, kun ne on yrittänyt aikaisemmin netissä keskustella toisen kanssa tästä lajista ja tälleen näin, niin tämmöiset jutut ei hirveästi auta, että hei, me ollaan näin hyvin, joo, paskapuhetta. Siis se ei auta sitä tilannetta, sen lisäksi on tietysti kieli- ja kulttuurierot, niin ollut vähän silleen ongelmia. Tämän lisäksi oli mielenkiintoisia niin kuin nimenomaan tanssipeleihin liittyviä kulttuurieroja, eli Japanissa tyypit pelas toistuvasti samaa kappaletta ja hieroa, että ne saa siitä sen hyvän tuloksen. Ja jenkit oli silleen, että ei noin saa tehdä, että en ole oikea tapa pelata tätä peliä. Et sun pitää pelata erilaisia kappaleita ja tälleen, että tämmöinen grindaaminen, niin se, jos sä sillä pystyt tekemään hyvän tuloksen, niin se on ihan huijausta. Et, no japanista mä siis, niin kuin, okei, ihan sama. Niitä ei ihan hirveästi kiinnostanut se silleen. Ja no, tässä vaiheessa tosiaan pelaajat oli tosi hyviä. Ne pystyi tekemään vaikeimmistakin kappaleista tämmöisiä tuloksia. Konami järjesti kisat, ja ne oli ihan pihalla siitä, että kuinka hyviä pelaajat on. Ne järjesti niinku, vähän huonommille pelaajille kilpailut, ja siellä joku tyyppi teki tämmöisen tuloksen, että sillä oli vain kolme pientä virhettä siinä askelkuviossa. Ja sitten se niinku, tyyppi alkoi hehkuttaa siellä Konami edusta, että vitsi, kun tää on niin hyvä tyyppi, tää on niin loistava ja hyvä pelaaja. Samaan aikaan siellä toinen tyyppi pelasi niinku, sanotaan 10 kertaa vaikeimmasta kappaleesta saman tuloksen. Kaikki pelaajat kääntyy katsoa, että vitsi, toi on hyvä pelaaja. Ja sitten se juontaa ja katsoo vaan silleen, että no, ihan sama, mutta vähän tämä toinen tyyppi on hyvä. Et se ei, niinku, ei yhtään hahmottanut sitä, että miten hyviä pelaajia oli ja sitten tavallaan, että miten ne erot oikeasti näkyy. Ne vaan teki sitä peliä. Ja tässä vaiheessa tuli sitten myös DDR Max Arcade-laite, joka on siinä mielessä tärkeä laite, että se toi Max 300 kappaleen, mikä on tietynlaisessa kulttiasemassa tanssipelipiireissä. Se oli siihen aikaan vaikein kappale, no enää ei ole kyllä, mutta se oli siihen aikaan niin kuin tosi isossa jutussa. Se oli kans jälleen silleen, että jos joku pääsi sen läpi, niin se oli silleen, että vau, hienoa. Joo. Päästään vuoteen 2012. 15 arcade-versiota, 19 kotiversiota, Jenkeissä molempia vaan kahta niistä virallisissa kaupoissa. Ne ei ollut sille ihan hirveän innoissaan tästä. Niillä oli peli alkoi käymään tyyliseksi, mutta kyllä ne jatkoi vielä pelaamista, koska se community oli niin hyvä. Ja se on, sanotaan, että mun mielestä tanssipeleissä varmaan yksi tärkeimpiä asioita, minkä takia mä olen jaksanut jatkaa niin kauan, on nimenomaan, että se yhteisöllisyys ja yhteisö on ollut niin loistavaa. Että tervetuloa meidän yhteisöön kaikki. Ja DDR Max kokeili uudenlaisia systeemejä sillä, että ne yritti pitää ihmisten mielenkiintoa yllä ensimmäistä kertaa, että kappaleita pystyttiin avata pelaamalla. Eli kun sä toistuvasti teet hyviä tuloksia, niin sulle aukesi lisää pelattavaa. Ja Konami oli taas vähän pihalla siitä, että kuinka hyviä pelaajia ihmiset on ja kuinka paljon ihmiset haluaa niitä auki. Niin kun tää kabinetti tuotiin, niin oli kaksi arcadea, yksi oli Kantossa ja yksi oli Kansaissa, ja ne kilpaili siitä, että kumpi saa aikaisemmin kaiken auki. Toisella meni 1 viikko ja 5 päivää, toisella meni 2 viikkoa ja 1 päivä. Et tavallaan Konami on suunnitellut, että no hei, meillä on ainakin puoleksi vuodeksi tässä ihmisille niin kun syytä pelata, ja sitten toiset vetää sen 2 viikossa silleen, että no hei, mitäs sitten? No, ei se mitään. Tuolla alkoi tulla enemmän sitä kanssa, että nämä kasuaalimmat ihmiset alkoi välttelemään paikkoja, missä paremmat pelaajat pelas, koska niillä on niin erilainen käsitys siihen peliin. Että pidät hauskaa ja sitten toinen taas haluaa mättää sitä tulosta. Ja siis näissä kasuaalimmissa pelaajissa ei niinku silleen mitään vikaa ole tietenkään, mutta se oli ihan mielenkiintoista, että ne ei edes lähtenyt kokeilemaan mitään vaikeampia kappaleita, vaan ne totesivat, että okei, tämä on seuraavalla tavallaan
vaikeustasolla, niin mä en edes kokeile tätä. Mä, niin kuin, ne pystyisi varmasti kehittyä siihen, se voi alkoi olla epämiellyttävää, mutta mä vaan tätä suoraan, mä en edes lähde niin kuin, yrittää kehittää itseäni tai enempää, että mä vaan pelailen. Ja tästä taas seurasi se, että siis ne, jotka niin kuin, halusi kehittyä, ne yleensä kehittyi sinne aika HC-tasolle, ja sitten oli nämä kasuaalimmat ihmiset, mutta sitten siinä välissä ei hirveästi ollut massaa, koska ne niin kuin, aika nopeasti kehittyi sinne paremmille tasoille. Ja 2002 Konami jälleen teki tuollaisen hauskan tempun pelaajille, no ei tahalteen, mutta kuitenkin. Eli siis Japanissa kaikki skoreet on ollut internetissä vertailussa, niillä on ollut ranking-listat ja siellä on saanut sit aina tietyistä peleistä ja tälleen näin ihan fyysisiä palkintoja siitä, että sä oot pärjännyt hyvin näissä internet-vertailuissa. Ja sitten 2002 niillä tosiaan crashasi ne serverit ja niillä ei ollut mitään backuppeja. Ja sitten ne oli vaan se, että sorry. Pelatkaa uudestaan, voitte laittaa uudestaan. Ihmiset ei ollut ihan hirveän iloisia tästä näin, mutta no, joillakin oli siis vanhat kortit ja ne datat tallella, että jotkut sai sinne uudestaan, mutta sitten toisten tyyppien piti pelata uudestaan kaikki tulokset, että silleen. 2002, edelleen sama vuosi, pelattiin ensimmäistä kertaa sitten tästä Max 300 kappaleesta tämä AAA-tulos, eli täydellinen tulos, ja se oli kanssa siis semmoinen, että sitä ei meinattu uskoa yhtään millään tasolla, koska se oli niin mahdottoman vaikea muutenkin pelata, niin sitten se, että joku pelaa sen täydellisesti, niin siinä ei mitään järkeä, että kukaan voi olla niin hyvä pelaaja. Ja tämä jätkähän siis kierti sitten sen jälkeen ympäriinsä näyttämässä sitä, ja se on suorittanut tämän teon vähintään 300 kertaa, varmasti vielä enemmän, mutta siitä on siis netissä video, missä on just sille, että tämän jätkän 300 kerta, kun hän tekee tämän suorituksen. Ja jälleen kerran ei länsimaissa. Tätä ei tehdä näin, että ei lähdetä todistelemaan, vaan saatetaan vaan sanoa, että no älkää uskoko, ihan sama. Ja joo, tuli seuraavan tavallaan Arcade-sarjan, eli Extremein testitilaisuudet. Aikaisemmin testitilaisuudet on ollut sellaisia, että sinne ihmiset saa tulla, testailla, ottaa valokuvia kappaleista, laittaa vähän merkintöjä mieleen ja niin kuin, sitten myöhemmin treenata niistä kuvista näitä juttuja, mutta Extreme oli eka kerta silleen, että Konami yritti mahdollisimman paljon estää ihmisiä ottamasta mitään muistiinpanoja näistä, että tämä kaikki on niin kuin, salaista info, että tämä ei saa niin kuin, harjoitella etukäteen. Et kaikki on niin kuin, samalla lähtöviivalla ja eihän se onnistunut hirveän hyvin, että totta kai siellä jotkut onnistu ottamaan kuvia tälleen. Ja niillä oli semmoisia tietynlaisia eliittiporukkoja, tai niinku blogiporukkoja. Ne oli sille, että hei, meillä on tästä kappaleesta koko video. Me näytetään teille 10 sekuntia ja lällätellään teille siitä, että me voidaan treenata tähän etukäteen, että muut ette. Ja sitten siellä saattoi joku toinen ryhmä olla, että meilläkin on tämä video, ja kerran te olette tommosia, niin me julkaistaan tämä koko video, että kaikki näkee. Niin oli vähän semmoista ihme trash-talkia keskenään, mutta onhan se ihan kiva, että on tuommoista pientä tervettä kilpailua tuolla menossa. Niin Ja tosiaan 2002-2001 oli aika, kun me saatiin ensimmäiset koneet Lintzille Suomeen. Eli Suomikin sai ensimmäistä kertaa nauttia DDR-laitteista, vaikka ne olikin nimellä Dancing Stage. Ja Suomessa se aktiiviporukka pyöri jonkin verran, pari erilaista aktiiviporukkaa oli arkadeilla, ja sitten keskustelu tapahtui lähinnä IRKissä. Tämä kuva, mitä mä nyt tässä käytän, on esimerkki siitä, miten japanilaiset pelaajat käyttää tankoa, ja mikä on oikea tapa käyttää tankoa, ja mikä on väärä tapa käyttää tankoa. Että voitte tästä sitten ottaa oppia, jos lähdette tässä desussa vaikka kokeilemaan. Se, miksi se on oleellista, niin on nämä maiden väliset erot. Koska siinä vaiheessa, kun jenkit tosiaan näki näitä erilaisia japanilaisia saavutuksia, niin ne oli vähän silleen, että hetkone, että te käytätte tankoa, että eihän se ole ok, että se on kielletty. Ja te käytätte speedmodeja, mikä tarkoittaa siis sitä, että millä tahdilla ne nuolet sieltä alhaalta rullaa sinne ylälaitaan. Mikä siis helpottaa siinä vaiheessa, jos sulla on tosi paljon nuolia, niin ne ei tule niin tiiviissä nipussa. Että totta kai ne liikkuu silloin nopeammin, mutta niiden etäisyys toisistaan on isompi, joka tavallaan helpottaa sitä. Ja jenkit vastusti tätä. Ja sen lisäksi oli nimenomaan tämä kappaleiden grindaus, että se ei ollut yhtään ok, että tehdään mitään tällaista. No japanilaisilla oli ihan selkeä juttu, että tanko ei kielletä missään vaiheessa niin kuin pelin missään. Ja sen lisäksi ei tiputa mitenkään sun tuloksia. Ja jossakin manuaaleissa on jopa niin kuin sanottu, että käyttäkää tätä. Et
ei nähdä mitään syytä, miksei sitä käytettäisi. Että jos te ette halua käyttää sitä, niin älkää käyttäkö, mutta niin kuin ja siis useathan tyypit on ajatellut, että tanssipeleissä niin tangot on alun perin ollut vain sitä varten, että jos sä horjahdat, niin sulla on joku, mistä ottaa kiinni siinä vaiheessa, mutta japanilaiset ainakin on eri mieltä. Ja no koska kulttuurierot oli vähän mitä oli, niin jenkkien puheet vaikutti aika aggressiiviselta ja vähätteleviltä, niin japanilaiset nyt sit vähän omilla foorumeilla alkoi heittää aina läppää siis jenkeistä semmoista niinku, no, aika suoraa vittuilua vaan siitä, että no, vaikea antaa nyt kunnon esimerkkejä, koska kieli kääntyy niin hirveän hyvin, mutta kaikkea sellaista, että mä tein tämmöisen suorituksen ja sit silleen, että niinku, no et pelannut sentään niinku jenkit, no bar ja hehe. No, tää nyt ei kääntynyt yhtään teille, mutta mun mielestä se oli tosi hauska silloin, kun mä luin sen tossa noin. Joo, tässä vaiheessa tosiaan alkoi myös jenkit käymään jonkin verran Japanissa, ne näki paikan päällä. Ja siellä huomattiin jonkin verran myös muita kulttuurieroja. Ja yksi semmoinen, mitä niin kuin jenkeissä tehtiin paljon enemmän mitä Japanissa, oli alustavirheet. Eli kun sä painat nappulaa, ja sit se peli ei kuitenkaan reagoi siihen kunnolla, ja sä saat siitä niin kuin huonomman arvosanan kuin mitä pitäisi tulla. No, japanilaiset ei uskonut tällaiseen käytäntöön, vaan se oli sitä, että oho, olinpas huono, pitää pelata paremmin ensi kerralla. Ja jenkit taas oli enemmänkin sitä, että onpa tämä alusta huono, että minä pelasin hyvin, mutta ei tämä alusta oikein. Ja totta kai siis pitää ottaa huomioon arcade-kulttuurierot, eli Japanissa niin kun ne arcadet oikeasti huolti niitä laitteita, ne oli hyvässä kunnossa, jenkeissä ei niinkään, eli siis on todennäköisempää, että jenkeillä on ollut enemmän alustaongelmia, mutta se oli jälleen tämmöinen niin kun ero kahden erilaisen pelikulttuurin ympärillä. Sen lisäksi suhtauduttiin vähän erilailla siihen, miten koko peli on läpäisty. Tämä on ihan hauska kanssa. Suomi on hyvin samanlaisella asenteella kuin länsimaat tässä, mutta japanilaisillehan oli tärkeää, että jos haluat vaikka päästä koko DDR Extreme-pelin täydellisesti läpi, niin sun pitää pelata kaikki kappaleet kaikilla vaikeustasoilla siihen täydelliseen tulokseen, sekä yhdellä alustalla pelaten että tämmöisellä double-pelimuodolla, missä käytetään kahta alustaa yhden pelaajan voimin. Ja no, siinä on aika paljon pelattavaa silloin, jos sä kaikilla vaikeustasolla haluat myös suorittaa. Länsimaalaisille riitti ainoastaan se, että tällä yhden pelaajan pelimuodolla kaikista vaikeimmat vaikeustasot pelataan täydellisesti läpi, niin se on siinä. Et japanilaiset oli ehkä enemmän tämmöisiä suorittajia sitten tässä näin. Japanissa kanssa niin se, mikä eroaa aika paljon jenkeistä, on se, että siellä ei varsinaisesti ollut tanssipelaajia, vaan siellä oli enemmänkin rytmipelaajia, jotenka niin kuin main game oli ehkä tanssipelit, mutta yleensä kaikki pelasi myös muita rytmipelejä silleen kivasti, kun sitten taas jenkeissä ja länsimaissa on paljon enemmän sitä, että voi olla, että on vain ihan puhtaasti tanssipelaaja. Tässä vaiheessa Suomessa niin Suomessa asennottiin tässä vaiheessa tosiaan näin, että ei käytetty myöskään speedmodeja, että oltiin ihan niin kuin jenkit, että ihan sillä pienellä hitaalla scrollilla mennään. Ei saa käyttää tankoa, ei ole olemassa pädivirheitä, sen verran oltiin japanilaisten kanssa samaa mieltä. Ja Suomeen ei koskaan kunnolla oikein noussut tuo freestyle semmoisen kunnon asemaan. Et Suomi on aika lailla alusta asti yrittänyt vaan päästä vaikeampia kappaleita läpi ja saadaan niistä mahdollisimman hyviä tuloksia. Joo, no Suomen DDR-historia tavallaan tuosta aikaisemmasta nootista sen viimeisiin päiviin, jotka oli siinä 2006 minun mielestäni. Eli Suomeen tuotiin lisää arcade-laitteita kanssa. Meillä oli aikaisemmin ollut tosiaan Euromix-laitteita kaksi kappaletta. Oli ollut Linnanmäellä ja Tennispalatsissa. Sitten hommattiin Dancing Stage Fusioneita, olikohan kaksi vai kolme. Ja tämä oli tosi harmillista, koska siis Suomeen tuotiin tosi vähän arcadeja. Pelika oli ainoa, joka toi näitä ja kuunteli totta kai pelaajien toiveita ja sitten toivettiin niitä ja ne tuli tänne näin ja ne oli aivan järkyttävän huonoja laitteita. Siis käyttöliittymältään ja ne alustat oli rakennettu silleen, ne meni koko ajan huonoon kuntoon ja tälleen. Että se oli vähän harmillista, että siihen upotettiin älyttömän määrä rahaa ja sitten ihmiset ei oikein halunnut pelata niillä.
Mutta jotain hyvää, koska helsinkiläiset ei tykännyt näistä, niin saatiin laitteita muihinkin paikkakuntiin, että saatiin Turkuun ja Tampereelle myös laitteet, että tosi kiva sitten siinä mielessä. Ja myöhemmin sitten tuo Turun laite, joka oli siis, sijoitettiin oikein näppärästi tämmöiseen turkulaiseen nuorisokeskukseen, niin se oli vissiin siellä tämmöisen kahvion takana, semmoisen rullakko-oven takana piilossa, että sitä ei oikein hirveän moni edes tiennyt, että se on siellä olemassa, ja sitten Pelikan edustajat foorumeilla vaan kommentoi, että voi voi, mitäs ette pelanneet sillä, ei tullut tuottoja, siirrämme sen pois. Niin, no, ei siellä varmaan tule tuottoja, jos se on jossain siellä varastossa piilossa. Mutta se tosiaan myöhemmin siirtyi Oulun tietomaahan, missä se on vielä tälläkin hetkellä, että jos joskus menette sinne, niin voitte siellä sitten kokeilla Dancing Stage Fusionia. Ensimmäiset kunnon kisat Suomessa 2003-2005 välillä Assemblyllä, erilaisissa koneissa, erilaisissa laneissa, ja saatiin myös ensimmäiset kunnon SM-kilpailut arcade-laitteella. Kahtena ekana vuotena, eli 2004 ja 2005, pidettiin myös freestyle-kisat. Ihmiset, joita on haastatellut näistä, ei ole halunnut hirveästi puhua niistä, koska se laatu on ollut vissiin aika huonoa. Et on kokeiltu vähän, ja jostain, tai siis tästä syystä ei sitten olla jatkettu enää käytäntöä, että olisi freestyle-kisoja. Ehkä olisi kiva kokeilla jonkun kerran tässä taas, mutta katsotaan sitä sitten. 2005 alkoi kanssa skene muodostumaan tanssipeleissä vahvemmin Suomessa. Nähtiin toistuvasti toisia pelaajia tosiaan niissä erilaisissa kisoissa ja tapahtumissa, ja sitten IRCissä keskusteltiin, niin tämä auttoi tavallaan saamaan ihmiset samaan porukkaan, ja alettiin tekemään enemmän tämmöisiä paikallisia yhdistyksiä, niin kuin itsekin olin DDR-JKLn riveissä, ja siellä tosiaan hommattiin paremmat alustat, ja pari kertaa viikossa kokoonnuttiin pelailemaan yhdessä. Ja saatiin myös tuossa 2005 ensimmäinen edustus kansainvälisiin kisoihin, kun JKA, Jukebox ja Smoothie meni Norjaan pelaamaan kovasti tanssipelejä. Eivät pärjänneet. Joo. Mä jatkan nyt tässä noin tosiaan DDR:n historian about tähän päivään, jonka jälkeen mä aikamatkustan taaksepäin kertomaan vähän Integroovista, joka on hyvin oleellisessa osassa länsimaalaisissa tanssipelikulttuurissa. 2004-2005 tosiaan tämä viimeisin Konamin tuoma tanssipelilaite Extreme oli ollut semmoisen 2 vuotta. Ei ollut ilmoitettu, että tulisi uusia laitteita, ja puheet siinä oli vähän semmoisia niin kuin kiitospuheita, että kiitos kun olette olleet mukana tällä matkalla. Ja jäi vähän semmoinen fiilis, että laitteita ei enää tulisi enempää, jolloin tämmöinen Rockstarin tekemä Integroove-pelisarja iski sitten tähän väliin. Ensimmäisenä lähdettiin myymään tämmöisiä arcadeiden päivityspaketteja, eli ei lähdetty myymään omia arcade-laitteita, vaan oltiin silleen, että ottakaa tästä nämä ja ottakaa nämä teidän Konamin arcade-laitteet ja laittakaa meidän peli sinne sisään ja jatketaan tällä. Ja Integroove ei koskaan oikein Japanissa lähtenyt liikkeelle. Japanissa myytiin lähinnä kotiversiota ja yhdessä arcade-mestassa oli yksi laite, eli niin kun, no, aika vaikea sitä alkaa sitten pelaamaan tosissaan. Kotiversioita jonkin verran ostettiin, että katsottiin minkälaista sisältöä on, ja Integroove oli japanilaisten makuun aivan liian täynnä nuolia siinä mielessä, että se vaati paljon enemmän nopeutta ja staminaa tavallaan, että sä jaksoit ne kappaleet läpi. Niissä ei ollut enää samanlaisia outouksia, millä haettiin tavallaan vaikeutta. Eli japanilaiset tykkäs. Jaha. No japanilaiset tosiaan tykkäs niin enemmän tämmöisistä busleista niin sanotusti. Busleista chartien mukana, eli se, että kappaleet nopeus vaihtelee sattumanvaraisesti, no ei sattumanvaraisesti, mutta siltä se meistä länsimaalaista tuntuu. Ja sitten niin kuin askelkuviot oli muutenkin vähän ihmeellisiä. Et se oli japanilaiselle ihan ok, että se vaikeus tulee tavallaan hyvin gimmick-mäisestä tyylistä, mikä termiä, mitä me käytetään länsimaissa näistä. 2005, aika lailla 2006, oli DDR:n kuolema Suomessa tosiaan sen takia, koska me Suomeen saatiin sitten näitä Integroove arcade-laitteita ja koko aktiivinen yhdistys lähti pelaamaan pelkästään Integroovea aika lailla. Ja siinä vaiheessa, kun tämä Integroove tuli, niin
tosi moni sen fani alkoi olemaan tosi katkeria Konamille, että aina kaikki mitä Konami oli julkaisemassa tai tuomassa esiin, niin tyypit olivat, että joo, se on jotain Konami-paskaa, ei kiinnosta. Ja se on japanilaisten mielestä hyvin outo suhtautuminen silleen, että Konami kuitenkin tavallaan yrittää parhaansa. Ja tosiaan 2005 Jenkeissä alettiin pelata tätä Integrovia enemmänkin, Suomessa 2006, ja joo, kyllä. Dance Dance Revolutionin seuraava edistysaskel oli Supernova, jossa tuotiin ensimmäistä kertaa järkevä skoretussysteemi, eli aikaisemmin DDR-sarjoissa, jos olet ottanut askelvirheen kappaleen alkupuolella, niin se on ollut paljon parempi asia kuin loppupuolella. Että mitä myöhäisemmän nuolen olet painanut huonosti, sitä vähän niin kuin enemmän se rankaisee sinua. Että kaikki nuolet eivät ole olleet samanarvoisia, mutta tässä ollaan päästy sitten siihen pisteeseen, että kaikki ovat olleet tasa-arvoisia. Ja niillä oli ihan mielenkiintoinen näiden nettiskoreetuspalvelussa, ne lähti käyttämään tässä EA-museja, mikä vissiin on vieläkin käytössä. Ja siellä oli alkuun tämmöinen hauska juttu, että se, joka teki ensimmäisenä huipputuloksen, eli tämän täydellisen tuloksen, niin kukaan ei voinut enää sivuuttaa sitä, se vaan jäi sinne. Se oli, niin kuin, se oli siinä. Sitten myöhemmin ne totesi, että jos joku pelaa tasatuloksen, niin aina se viimeisin jää sinne, mutta se oli alkuun sitä, että jos joku tyyppi suoriutui todella hyvin ensimmäisen viikon aikana, niin kukaan ei joutunut tiputtamaan sitä sieltä listoilta ennen kuin se päivitys tuli. Ja se jonkin verran aiheutti tietysti reaktiota, koska kaikki ei päässeet pelaamaan heti ensimmäisillä julkaisuviikoilla. Mutta se onneksi sitten korjattiin. Tässä vaiheessa jälleen niin kuin alettiin korostaa Jenkkien ja Japanin eroja, että tavallaan mistä ei tykätä DDR-sarjassa. Niin japanilaisilla ei ollut mitään ongelmaa sen kanssa, että kappaleen BPM, eli se nopeus vaihtelee silleen tietyissä väleissä, että ensiksi pelataan 200, sitten 100, sitten 250. Kunhan se muutos on semmoinen selkeä ja välitön, niin se on japanilaisille ihan täysin ok, mutta DDR-sarjoissa oli myös sellaisia, missä tavallaan se nopeus liukuvasti nopeutui. Ja ne oli semmoisia japanilaisille, että ne ei todellakaan tykännyt yhtään siitä. Ja sen lisäksi japanilaiset ei tykännyt hirveästi näistä nopeista kohdista tai hirveän uuttavista askelkuvioista tai tämmöistä toistuvista hypyistä peräkkäin. Eli tämmöinen raskaus ei ollut herkkua. Siinä missä taas länsimaalaiset ei tykänneet crossovereista, joka on tekniikkana siis sellainen, että käännyt kylki näyttöön päin ja joudut liikkumaan sen keskilaatan yli. Näyttäisin sen tässä näin, mutta kun kaikki ei näe sitä kuitenkaan, niin en näytä. Mutta kuitenkin se oli tämmöinen tekninen juttu, eli ei voinut pelata vain suoraviivaisesti ja kivasti, vaan piti vähän kääntyilläkin siinä alustalla. Niin siitä ei ole ihan hirveästi tykätty Jenkeissä. Sen lisäksi Jenkit valitteli hirveästi, että Konamin laitteessa ne kappaleet ei ollut synkattu kunnolla, eli ne iskut, milloin nuoli tulee, niin ne ei ole osunut täysin oikeisiin kohtiin. Ja siitä valitettiin tosi paljon. Japanilaiset oli silleen, niin että no, eihän tässä ole mitään ongelmaa, että sen kun vaan niin kuin adjustat päässäsi ja pelaat hyvin. Et ei ole ongelma silleen. Ja siis hirveästi sitten länsimaalaiset kehu Integrovia tästä, että tämähän on onnistunut tosi hyvin, mutta kuitenkin nyt tälleen aika monta vuotta myöhemmin, niin siihen on tehty tämmöisiä uusia paketteja, missä näitä synkkejä on korjattu, ja vieläkin ollaan tyytymättömiä niihin, että ehkä sitä ongelmaa on ollut aina vähän kaikissa tanssipeleissä. Supernovat tosiaan lisäsi myös tuon Marvelous vaikeustason, tai ei vaikeustason, vaan arvostelun noihin nuoliin, eli nyt pystyttiin pelaamaan vielä tarkemmin kuin aikaisemmin. Aikaisemmin se Perfect oli se kaikista tarkin, mutta nyt pystyi pelaamaan vielä paljon paremmin, joka toi tavallaan lisää ulottuvuutta siihen, että miten tanssipeleissä pystyy kehittymään ja näyttää omaa paremmuuttaan. Sitten tuli X-t, eli DDR-X-t. Tässä vaiheessa piettiin 2008 isot kisat taas Konamin toimesta, mutta pelaajat ei saanut itse valikoida kappaleita, vaan Konami otti ne. Ja se otti aika helppoja kappaleita, mikä ei ollut silleen hirveän kiva, koska helpommissa kappaleissa voitot on enemmän tuurivoittoja, eli semmoiset hyvin pienet yksittäiset virheet voi viedä sen voiton sille toiselle, kun sitten taas jos oltaisiin pelattu oikeasti vaikeita kappaleita, niin siellä todennäköisesti olisi tullut vaan sitä, että toinen ei pysty pelaamaan ihan niin kovalla tasolla kuin sinä sitä. Ja
DDRX toi täysin uudet kabinetit, uutta rautaa, täysin hienot HD-näytöt, hirveästi uusia modeja. Eli lähdettiin viemään niin kuin tehokkaasti taas lajia eteenpäin ja uskallettiin kokeilla vähän uusia juttuja. Saatiin paljon taas uusia harrastajia, pelinpäriä ja just näitä tämmöisiä, jotka ei niinkään halunnut mättää useita tunteja kerrallaan ja monena päivänä viikossa, vaan silloin tällöin käy pelailemassa. Tämä oli tosin myös tosi suosittu näiden enemmän HC-pelureiden kesken. Eli tässä tämä Aaron oli tuossa kirjassa on ottanut vähän statistiikkaa nettisivulta, mikä oli seurannut skoreja ja saanut sieltä tämmöisen about-arvion, että Japanissa 10 parasta tyyppiä 2 vuoden aikana upotti siis yhdessä semmoisen 42 tonnia tuohon koneeseen, eli 4,2 tonnia per naama niin kuin 2 vuoden sisällä, ihan vaan silleen, että no vielä yksi, vielä yksi pelataan, mutta ei siinä, jos rahaa on. Siinähän pelaa. Ja se, minkä takia nämä laitteet ei ehkä lähtenyt länsimaissa sitten ihan silleen samanlaiseen kiitoon, oli se, että eri valmistaja teki nuo laitteet, ja ne oli paljon huonotasoisempia. Eli siellä oli tosi paljon kaikenlaisia ongelmia, mitä Japanissa ei ollut. Ja se ei tietenkään nyt sitten ihan hirveästi innostanut jenkkejä. Suomeen me ei koskaan saatu mitään näistä. Ei saatu Supernoviakaan, mutta ei saatu myöskään näitä X kabinetta, ja näistä ei koskaan edes ollut puhetta, Supernovista sentään oli. Ja no, tähän aikakauteen vieläkin, niin Japanissa oli ainoastaan yhdessä arkadessa se yksi Integrove-kabinetti, ja siellä oli myös yksi Pump It Up-kabinetti, joka on tämmöinen 5-paneelipeli. Eli siis Japani on aika lailla aina ollut pelkästään Konamin DDR-laitteiden perässä. Nykyaikana varmaan ehkä enemmän myös sitä pumppia siellä. Mä piti kanssa tässä näin 2010 Konami Arcade Championshipsit ja sinne otettiin 5 finaalistia Japanin eri alueelta. Ja ne ei ollut määrittänyt sitten säännössä, että näiden tyyppien tarvitsisi olla japanilaisia. Niin sinne oli sitten taiwanilainen kaveri tullut ja voittanut yhden alueen kisat, ja se oli sitten edustamassa sitä Japanin aluetta taiwanilaisena. Ei voittanut kuitenkaan koko kisaa. Koko kisan voitti tämmöinen pelaaja kuin Brosoni, joka on aika tunnettu japanilainen tanssipelaaja. Tässä vaiheessa länsimaalaiset pelaajat näki näitä kisoja striimien yli ja tälleen näin, ja vaikeimmat kappaleet, mitä DDR-sarja tarjosi, niin kyllähän se mielipide oli sille, että paskaahan tämä on, että tästä ei tykätä. Mutta se on silleen vähän harmi, koska periaatteessa se on vaan eri lailla haastavaa, ja se, että sä olet itse huono, niin ei se tarkoita sitä, että se tavara on huonoa, vaan että sä olet itse huono. Sitten DDR 2014. Se upposi oletettavasti ihan hyvin Japanissa. Tässä vaiheessa multa loppuu siitä kirjasta sivut, että se kirja ei enää käsittele niin kuin japanilaista skeneä, eli mulla on sitä vähemmän insightia. Jenkeissä jonkin verran vielä pelattiin myös 2014, mutta se oli semmoinen niin sanottu välimiksi. Mutta tämä DDR Ace oli sitten tämmöinen, mitä niin kuin selkeästi jenkitkin on tykännyt pelata enemmän. Japanilaiset pelaa varmaan aika paljon kanssa. Ja näillä oli sitten tämmöinen Konami Arcade Championship jälleen kerran, ja sinne otettiin tällä kertaa yksi tyyppi myös Jenkeistä mukaan ja yksi tyyppi Koreasta. Et ei ollut pelkästään japanilaisia näissä kisoissa. Ja sinne pääsi tämmöinen Chris Chaik, I'm Chris for Life, joka on tehnyt myös Guitar Heroon aika siistejä videoita joskus aikanaan, niin pääsi sitten kisaamaan tonne noin. Ja Chris Chaik lopulta nämä kisat voitti, mutta se turnaussysteemi oli ihan kaheli. Että mä nyt en lähde sitä käymään tässä tarkemmin läpi, koska se ei ehkä aukee ihmisille, jotka ei niin tiedä, miten tanssipelikilpailua yleisesti vedetään, ja se on niin vähän pitempi tarina tässä heittää. Mutta kuitenkin ne säännöt oli vähän mielenkiintoiset, ja Chris Jackson sitten voitti, mikä varmasti niin kuin auttoi Jenkeissä lajin kiinnostuksen parissa. Ja nyt kun seuraillen Facebook-ryhmiä vaikka, niin kyllähän siellä ihan niin kuin päivittäin tulee tulos postauksia niin sanotusti myös DDR-laitteelta, eikä enää pelkästään ITG:ltä niin kuin ennen Acea. Niin, ja siinä mielessä tosi kiva arcade, että niitä ei ole yhtään Euroopassa. Et en olisi halunnutkaan päästä kokeilemaan missään vaiheessa. Et se on Jenkkeihin tai sitten Japaniin, jos haluaa kokeilla, tai Koreaan.
Mut joo, se on viimeisimmät asiat, mitä DDR-sarjalle on kuulunut. Se varmasti jatkaa matkansa tästä vielä hyvin paljon eteenpäin. Me hypätään sen sijaan ajassa taaksepäin tommoseen vuoteen 2006, jolloin oli Roxor, eli Intergroupin valmistaja, oli saanut jo nämä tämmöiset omat arcade-laitteet kauppoihin. Ne oli laadullisesti tosi hyviä. Ihmiset kehuu niitä vieläkin. Ne oli tosi himottuja. Suomeen saatiin tosiaan kanssa yksi näitä tämmöisiä. Silloin kun tämä peli tuli alun perin, niin siinä oli semmoisia hauskoja pieniä bugeja ihan viimeisessä versiossa, mitkä laitettiin arcadeille. Et esimerkiksi peliin tuotiin tämmöiset miinat, eli sun jalka ei saa olla silloin sillä nuolella, missä miina tulee tai se räjähtää ja sä menetät elämänmittaria ja tulosta, mutta sä et menettänyt tulosta. Se ei juuri haitannut. Se oli tämmöinen pieni pikkupugi. Toinen oli kanssa tämä, että jos sä kokonaan jätit nuolen painamatta, niin se ei tiputtunut sun tulosta alaspäin, vaan se oli vaan silleen, että tämmöinen ihan hyvin. Että tämmöisiä pieniä ongelmia oli siinä launchissa, ja pelaajat oli vähän ihmeissään. Pelaajat sitten kommentoi tästä Chris Foyle, joka on toinen pelin pääkehittäjistä, ja se oli ollut sitten vissiin aika raivona ja lähtenyt saman tien selvittelemään asiaa eteenpäin. No, 2006... Yllättäen Konami sitten haastoi Roxorin oikeuteen erilaisten patenttirikkomuksista. Sitä nyt ei varmasti auttanut myöskään se, että niin kuin alkuperäiset arcadeet oli niitä, että siinä käytettiin Konami arcadeen pohjana. Ja lopulta sitten voitti tämän oikeuskiistan, jonka jälkeen Roxor siirtyi Konamin omistukseen. Ja kaikessa hiljaisuudessaan Konami sitten lopetti laitteiden valmistamisen, ja se oli tavallaan Intergroupin loppu. Tai olisi ollut, ellei 2000... tai siis juuri ennen kuin nämä kaikki oikeudet siirtyi Konamille, niin tämä parivaljakko ei olisi julkaissut tällaista R21-päivitystä, mikä mahdollisti sen, että pelaajat pystyvät laittamaan omia kappaleita sen sisään. Omia custom-kappaleita, mitkä on tehty kotona Stepmanialla tai jollain muulla. Ja se aika lailla räjäytti pankin tietyllä tavalla, koska niin kuin kappaleet ei loppunut enää siinä vaiheessa. Pystyttiin koko ajan mennään vaikeampaa ja ei oltu niin kuin kiinni siinä pelivalmistajien julkaisutahdissa, vaan niin kuin jokainen pelaaja pystyi tekemään itse askelkuvioita, ja totta kai yhteisö sitten sieltä pelasi niitä, mitkä oli omasta mielestään hyviä, ja ne, jotka oli huonoja, niin unohtui sinne jonnekin historian havinoihin. Ja silleen oli jätetty vielä ihan kivasti toi peli avoimeksi, että sinne pystyi tuomaan omia teemoja. Eli sitä peliä pystyi harrastajat edelleen yhä viemään eteenpäin ja kehittämään, minkä takia tavallaan Intergroup on vielä elossa vuonna 2017, 10 vuotta myöhemmin, kun niiltä on lähtenyt firmaalta, koska pelaajat on pystynyt viemään sitä eteenpäin. Joo. Suomessa. 2006. Paras vuosi ikinä tanssipelien saroilla. Eli saatiin ensimmäinen Intergroup-kabinetti, saatiin ensimmäinen Intergroup Upgrade-kabinetti, eli muutettiin yksi Euromixi tämmöiseksi Intergroupiksi. Se meni Tampereelle, tamperelaiset oli pitkään halunneet laitetta, sai sen sinne, se oli siellä viikon. Se ei toiminut 3 päivänä, ja sitten pelikä sanoi, että joo, sori, tullut liikaa valituksia, me siirretään tämä Jyväskylään. Tamperelaiset ei ollut iloisia. Minä olin Jyväskylästä. Joo, se tosiaan tuli foorumi Hesburgeriin, vanha tanssipelikone sinne, ja siellä sitten pelattiin aika paljon. 2006 tuli myös yhdistys, eli Suomen Tanssipelaajat ry, joidenkin mielestä se oli virheliike, mutta ainakin se on vieläkin pystyssä ja hyvin aktiivista toimintaa täynnä. Tuotiin myös foorumit, ja ihan on vielä täysin samat foorumit käytössä vuonna 2017, että ei ole lähdetty päivittää, koska miksi korjata jotain, mikä ei ole rikki. Laitteita saatiin ympäri Suomea ja alettiin saamaan ensimmäisiä skenetapahtumia. Eli tuolla oli Rengossa esimerkiksi lanit pelkästään tanssipelaajille. Se oli jossain niin kuin jossain isommassa tallissa tai jossain tällaisessa, missä mä en lähtenyt sinne, mutta se oli hyvin tykätty tapahtuma. Tämän jälkeen pidettiin myös Jyväskylässä siis yhteisötapahtuma, missä oli noin 60 erilaista rytmipelaajaa viikonlopuajan erään koulun tiloissa, ja siellä sitten pelattiin rytmipelejä ja järjestettiin toisille kaikkia ohjelmanumeroja ja pieniä luentoja ja tällaista. Näitä tehdään tosiaan vieläkin aktiivisesti, ei ole kovinkaan kalliita ja aika hauskaa settiä, että tervetuloa niihinkin sitten vaan.
2006 piettiin myös MM-kisat Norjassa. Kaksi jenkkiä lennätettiin sinne ja maksettiin niiden matkat, mun mielestä ne oli sponsoroituja, eli Lilgu ja Damien, ja ne sitten siinä otti matsia toisiaan vastaan, ja Damien sen lopulta voitti ja sai siitä 10 000, eli se oli siihen aikaan ihan kivaa massia, että ei tanssipelin kilpailussa ole vissiin sen jälkeen koskaan saatu niin isoja palkintoja, saisi kyllä tulla. Ja 2006 saatiin myös kunnon SM-kilpailut Intergroove-laitteella, koska siis tietysti olen itse sitä mieltä, että DDR-laitteella ne ei ole ollut kunnon kisoja. Ja 2006 päästiin myös viralliseksi urheilulajiksi. Marko Bjurströmin johdolla päästiin street-tanssin alalajiksi, että sitä minäkin siis harrastan street-tanssia. Voin näyttää pari hienoa movia tuossa kohta. Päästiin myös IDON alaisuudessa niin kuin ihan kansainvälisesti tanssilajiksi, eli vaikka ei se mun mielestä kyllä mitään tanssia ole, mutta olen tyytyväinen tietysti tästä, että voi sanoa, että ollaan virallinen tanssilaji. 2007 saatiin lisää skene-tapahtumia, oli jälleen SM-kilpailut. Skene koko ajan kasvoi, koska ihmiset tuli tennispalatsiin, ne näki, kun hyvät pelaajat pelasivat, ja sitten oli silleen, että vau, vähänkö siistiä, mäkin kokeilin, ja sitten vähän aikaa kävi pelaamassa, ja sitten nämä hyvät pelaajat oli silleen, että hei, tulkaa meidän yhteisöön, täällä voitte jutella ihmisten kanssa. Ja skene kasvoi siitä tosi paljon, me saatiin tosi paljon uusia pelaajia, lähdettiin pyörittämään erilaisia promoja, niin tapahtumia tälleen, näin yritettiin kasvattaa lajia. No, 2008. Kemi, eräs tanssipelaaja, ystävineen Otaniemen rytmipelaajiporukalla, päätti sitten nostaa oman arcade-laitteen Suomeen ja piilotti sen sinne yhteen treenikämppään. Ja tämä oli vähän silleen kaksipiippunen juttu, että joo, samanaikaisesti vihdoinkin pystyttiin niin kuin Suomessa pelaamaan ja kehittymään tosi paljon tehokkaammin, koska ei tarvitse nyt aina jonottaa ja painaa laittaa sitä euroa, että voi pelata 3 kappaletta, vaan sinne vaan sanat, niin kuin mentiin pelailemaan sitten yhdessä. Mutta samanaikaisesti uusia pelaajia ei enää tullut lähellekään saman verran, koska ei ollut tavallaan sitä show-meninkiä siellä arcadella tennispalatsissa. Ja 2008 tuli myös Piuppi Suomeen, eli tämä 5-paneelipeli, joka on tuossa oikeassa yläkulmassa. Siitähän povaattiin tämmöistä Intergroovin tappajaa, että kaikki tulee pelaamaan jatkossa kaikki kilpailut Piupilla, ja Piuppi on parasta, mitä ikinä tulee olemaan. Eipä ollut. Eipä juuri kukaan niitä pelaile. No nyt on taas Kinopalatsissa, että jos haluaa käydä kokeilemassa, niin voi käydä testaamassa. Ihan kiva peli kyllä. Ja niin, joo, toki. Toki se on täällä tulossa, kyllä. Mut joo. Eli annettiin vaan huomiota, että on enemmän pumppeja kanssa. Ja 2009-2008, niin ne alkoi olemaan vähän semmoisia vuosia, että silloin ei enää Suomen skenessä ihan hirveästi menty eteenpäin. Tiedä sitten, että oliko se nyt osittain tämän takia, koska aktiivipelaajat siirtyi sinne ja ei saatu sitten viemään uutta verta koko aikaa porukkaan, mutta 2009-2010 kuitenkin saatiin 10 hengen kisajoukkueet Amsterdamissa pelattaviin EM-kilpailuihin, ja menestystähän sieltä ei tullut. No ihan hyvää menestystä, siis top 10 päästiin, mutta ei mitallisijoituksia. 2010 sitten loppuvuodesta niin suomalaiset päätti, että nyt tehdään oma peli. Että tanssi Intergroove on kuollut, että tarvitaan uusi kotipeli ja tälleen me tehdään täydellinen, paras ja kaunein ja ihanin. Ja ne lähti sitä sitten tekemään. Ja 2012 se projekti sitten kuoli. Ei menty koskaan maaliin. Mutta siinä välillä oli hyviä oivalluksia, sitä saatiin jonkin verran tehtyä eteenpäin, sitä jonkin verran promoottia, oli testitilaisuuksia tälleen, mutta valitettavasti se ei sitten koskaan nähnyt päivän valoa. En tiedä, että jos joku päivä tässä vielä, mutta epäilen. 2011 ostettiin toinen yksityisarkade, koska haluttiin itse pelata sille, ettei tarvinnut toisten tyyppien kanssa, niin sit ostettiin oma porukka. Eli siis oikeasti siinä vaiheessa mä olisin halunnut liittyä siihen toiseen porukkaan osalliseksi, mutta sitten oli sille, että ei me tarvita. Niin sit mä ostin omalla porukalla oman laitteen ja alettiin pelaamaan sillä. 2011 myös Hoplopit osti näitä pumppeja aivan niin kuin jäätävän määrän. Et niitä on niin kuin jokaisessa, no ei nyt jokaisessa, mutta tosi monessa Hoplopissa, mutta se on vähän ehkä mun mielestä ohi siitä kohderyhmästä, kun ne Hoplopin pienet tyypit, ne ehkä
ehkä ihan täysin niin kuin handlää sitä käyttöliittymää ja kaikkea, mutta en tiedä, pitäisi kysyä, miten suosittuja ne on ollut siellä. Nyt justiinsa yksi niistä oli ollut myynnissä tanssipelit foorumeilla, että ei varmaan ihan älyttömän suosittuja. Niin oli joo, Pump It Up jumppeja oli kanssa jonkin verran, mitkä oli niin kuin pienempiä ja niissä oli kivoja nalleja ja kaikkea sellaista lapsille sopivaa. Ne oli varmaan helpompia ja niin kuin helppoa käyttöisempiä. Mitä? Uskontomusiikkia kanssa, koska siis se pitää aloittaa aina nuorena, se uskontokasvatus, että saadaan aivopestoja ihmiset. Anteeksi tämä tämmöinen kannanottoni tässä vaiheessa. No. Katsotaan, palaisiko se tuosta kanssa taas. Ei, kun se varmaan tuossa menee tota... niin, se, tai johonkin tommoseen. Mut joo, ei se mitään, se ei hidasta meidän tahtia. 2014. Tennarin arcade-laite, se Intergroove, joka jonkin verran kuitenkin houkutti uusia pelaajia, meni rikki. Ja se myytiin pois tälle toiselle arcade-porukalle. Ja tota, ne sitten kunnosti sen, ja valitettavasti tämän jälkeen meillä ei enää hirveästi täällä Suomessa olekaan niin kuin julkisia arcade-laitteita. Että no itse asiassa nyt 2017, kun mä ostin pois sen Linnanmäen laitteen, niin tota, Oulun tietomaassa on 4 paneelia ja 5 paneelia on sitten vähän useammassa paikassa, mutta näin se vaan menee. Ja tota, 2015-2016 alkoi olemaan aika hiljaisia vuosia skenessä. Unohin mainita 2013 tai jossain siinä hollilla, niin rytmiepelit, jotka pyörittää siis konien rytmipelipisteitä, alkoi mun mielestä muodostumaan voimakkaammin ja kiertelee siis joka vuosi kaikissa isoimmissa koneissa. Todella iso kiitos siitä, että pitävät peliä ja lajia jotenkin hengissä. Ja tota, joo, 2015-2016 aika hiljaisia. Ja tähän väliin tämmöisiä hauskoja arcade-kokeiluja, koska siis pelikalla oli vähän ongelma se, että mihin ne sijoittaa nämä niiden laitteet, niin ne on käyttänyt siis, Suomessa on ollut laitteita laivalla, huvipuistoissa, no siellä Hesburgerissa, elokuvateattereissa, Vekarajärven sotilaskodissa on ollut kanssa jonkin aikaa, Pump It Up -laite, ei ollut kauan. Se siirtyi sieltä nimittäin äärimmäisen hyvään paikkaan Kiklin Marliniin, eli baariin Jyväskylässä, jossa se oli täyden viikon ajan kunnossa, kunnes joku löi nyrkillä näytön rikki. Että tota, se oli ihan hyvä. Ja tämänkin jälkeen oltiin silleen, että joo, kyllä tämä baarin pitäjä haluaisi pitää tämän täällä, että hän on aivan innoissaan tästä. Hän on itsekin pelaillut, mutta se kuitenkin sieltä sitten siirrettiin pois. Taisi mennä tota, Särkänniemeen tai sitten Kinopalatsiin. Sitten se kävi siinä välissä Helsinki-Vantaalla, lentokentällä, porttien toisella puolella. Tarvitsee olla lippu jonnekin, että pääset pelaamaan tanssipeliä juuri ennen kuin menet koneeseen, niin haluat varmasti hikoilla. Hyvä paikka. Kyllä, täydet pisteet kyllä siitäkin sijoituksesta. No sen jälkeen se siirtyy takaisin nyt Kinopalatsiin, missä se on kaikkien pelattavissa. No, 2017 tanssimattokauppa Trix Games meni kokonaan pois bisneksestä, eli Suomesta ei saa nyt ostettua ollenkaan kotimattoja, pitää ostaa ulkomailta. Että silleen meillä menee aika hyvin. Me palataan vielä Suomen tilanteeseen tässä vähän myöhemmin. Tässä 2016 meidän tapahtui Intergroove-pelisarjan kannalta erittäin oleellinen asia, eli tämmöinen kaveri kuin Happy Feet veti tuossa 11.4.2016 Intergroove 2 pelisarjan periaatteessa kokonaan läpi, koska hän sai tämän täydellisen 100% tuloksen pelin vaikeimmasta kappaleesta. Näyttäisin sen teille, mutta siinä ei ole mitään järkeä, koska mä en niin kuin usko, että ne ihmiset, jotka ei ole oikeasti pelanneet enempää lajia, niin ymmärtäisi, miksi se on niin vaikea ja uskomaton suoritus. En mitenkään vähättele teitä, mutta tein sen jo. Ja tota... Mut joo, siitä tulikin sitten sellainen hauska pikku vääntö, että jenkeissä sitten toinen pelaaja oli silleen, että no, paska puhetta, en usko. Olet tainnut laittaa ajoitusikkunat helpommiksi. Ja se teki sinne sitten pari illan aikana tämmöisen pitkän Google Docsin, missä se oli ottanut kuvia eri kohdasta sitä videoa, miten niinku se musiikki ja nuolet katoaa kummallisissa kohdissa ja tälleen näin. Ja sen sijaan, että tämä jatkaisi ollut silleen, että okei, hei. Jos sä maksat, mä tuun sinne sun lähiarkadelle ja mä toistan tämän teon vedon tai vedän sen ainakin lähelle. Vaikka 3 excellenttiä, 3 pientä virhettä. Sen sijaan tää tyyppi oli vaan sille, että en koskaan enää ikinä tähän kappaleeseen. Mä oon varmana pystynyt tähän jo kerran, että ette usko mua, niin se ei mun häviö. Tää oli tässä. Ja
kaveri ei sen jälkeen tosiaan pelannut enää näitä Intergroup-pelisarjan kappaleita ollenkaan. Ymmärrän kyllä tavallaan sen turhautumisen siitä epäilystä, mutta se olisi ollut aika helppoa osoittaa, että hän pystyy siihen. No. Kisaskeneestä mä käyn tässä vielä... Joo, nopeasti vaan. Eli kilpailuskeneestä. EU:ssa on toki ollut maakohtaisia kilpailuja aika paljon, mutta tosiaan EM-kilpailu pidettiin 2010 Amsterdamissa, jonka jälkeen 2011 ja 2012 ei tehty ollenkaan kisoja. 2013 ranskalaiset meni jälleen Amsterdamiin täysin samaan paikkaan pitämään kilpailut. Ne oli ihan onnistuneet ja siellä me saatiin jonkinlaista kisamenestystä. Itse asiassa Markus voitti silloin Euroopan mestaruuden, että jonkinlainen kisamenestys sieltä tuli Suomeen. Ja innostuttiin sitten suomalaisten kanssa, että no hei, kyllä mekin voidaan tehdä kisat. Eli me ollaan sen jälkeen tehty vuosina 2014, 15 ja 16 Euroopan mestaruuskilpailut ja tehdään myös 2017 Euroopan mestaruus kautta maailmanmestaruuskilpailut. Se maailmanmestaruuskilpailu, jos täytyy totta puhua, niin se on vähän venytys, koska siinä ei todennäköisesti hirveästi tuum. Mutta niin kuin muista muuta kuin Euroopasta porukkaa, mutta sitten taas toisaalta niin eipä sitä kukaan muukaan järjestämässä, niin me käytetään sitä titteliä ja se on maailmanmestaruuskisat ja meillä on ehkä uusi maailmanmestari tässä heinäkuussa. Heinäkuussa voi tulla muuten katsoa kisoja ja siitä sitten lisätietoa meidän Facebook-sivuillamme Suomen tanssipelaajat ry. Ja saatiin siis tosi paljon hyvää palautetta näistä 2014 vuoden kisoista. Ja se oli, meillä oli tosiaan, kun me käytiin siellä Amsterdamin kisoissa, ja ne oli hoidettu tosi huonosti, tai siis jotenkin siis semmoinen suomalainen byrokraattinen ote, ja nyt ei ole tehty juuri näin täsmällisesti ja näin, niin meillä oli pakko näyttää, että se voidaan tehdä myös näin. Ja saatiin siitä hyvää palautetta. Jenkeissä taas kisakulttuuri on jakautunut selkeästi siihen, että siellä on kilpailuja, mitkä keskittyy pelkästään tarkkuuspelaamiseen, eli pelataan vähän helpompia kappaleita, mutta pyritään saamaan koko ajan sitä 100%. Tai siis helpompia kappaleita kunnon puolesta, mutta siis ne on rytmillisesti ja kuvioltaan vaikeita. Ja sen lisäksi on sitten nämä kilpailut, missä niin kuin ihmiset pelaa siis nopeutta ja staminaa. Eli se on vähän silleen, että siinä enemmänkin mitataan tämmöisiä ihmisen fyysisiä rajoja kuin niinkään enää tanssipelaamista minun mielestäni, mutta se on tämmöinen biaset mielipide. Mutta se on aika mieletöntä kamaa, mitä ne tyypit pystyy vetämään siinä, että mun kunto ei kyllä kestä ja nopeus ei kestä. Et jos puhutaan siitä, että tämä Max 300, joka aikanaan oli ihan uskomaton kappale, se on niin sanotulla kymppitasolla. Mä olen parhaimmillaan päässyt 15 tason kappaleita, ja maailman parhaat vetää 21 tai 22 tason kappaleita, ja se nousu on koko ajan siis silleen, että se ei ole mitenkään lineaarinen, vaan se nousee vähän voimakkaammin, niin ne on aika eläimiä ne tyypit sitten siellä. Mutta tosiaan toiset kisat keskittyy näihin. Suomessa sitten taas on kilpailtu vähän erilaisia hupikisoja ja tälleen, että mä järjestän joka vuosi syntymäpäivänä, niin Rennen paras kaverikilpailu, mistä se tosiaan voittaa tittelin minun parhaana kaverina, että jos haluaa olla mun paras kaveri, niin joulukuussa sitten vaan mittelemään. Ne on kyllä yleensä kutsukisoja, että kannattaa niin kuin edes jossain väleissä olla ennakkoa mun kanssa, että niin kuin varmistaa sen kutsu. Joo, tosiaan tämän vuoden kisat tulee olemaan viimeiset kisat Suomessa, sen jälkeen varmaan menee Britteihin tai Ranskaan, mutta yritetään pitää tosiaan heinäkuussa mahdollisimman hyvät kisat. Pikkasen vielä otetaan tulevaisuuteen, mulla on tässä tämmöinen tehokas 6 minuuttia tulevaisuudesta vähän sen verran, eli tanssipeleissähän on edelleen tämä Konami, joka tekee pelejä, mutta sen lisäksi on tullut markkinoille Rocksorin entisen toisen pääkehittäjän Kalvardin peli Stepmania X. Eli siis Stepmania on ollut tämmöinen simulaattoripeli, mikä on ollut aika monelle tanssipelaajalle tuttu, niin kaverit on sitten ajattelut vähän lentää sen brändillä ja lisätä X:n perään ja olla sille, että tässä on oikein uniikki nimi ja mennään tällä. Näillä ei ole siis mitään tekemistä Stepmanian kehityksen kanssa, koska se on ihan open sourcea. Mutta joo, ja ihan mielenkiintoinen pädi, eli siis siinä onkin 5 paneeli, mutta siinä on nämä ylös, alas, oikea, vasen ja keskinappi, kun pumpissa taas ne on kulmat ja keski. Eli kokeillaan taas vähän tämmöistä omaa uudenlaista systeemiä. Ja päditekniikasta sen verran, että tämän hetken pädithän on semmoisia, ne joko on päällä tai ne ei ole päällä, ja that's it, on off.
mutta näissä käytetään molemmissa peleissä käytetään painesensoreita, eli ne tunnistaa kuinka paljon siihen tulee painoa, ja sä voit sitten itse säätää pelistä, että kuinka paljon siinä pitää olla painoa, että se tunnistaa sen pelille painallukseksi. Eli aika kiva juttu, sillä ehkä saa alustavirheitä otettua pois. Ja näillä on vähän erilaiset kohdeyleisöt, koska tämä Stepmania X on arcade-laite, tämä on tarkoitettu erilaisille kuntokeskuksille ja tämmöisille lähdettiin markkinoimaan tosi vahvasti kirkollisille järjestöille, kaikille tällaisille. Kun sitten taas tämä Rhythm Horizon ja Impulse Padit, jotka on enemmänkin harrastajilta harrastajille projekti, niin ne on enemmän kotikäyttöön tarkoitettu. Eli Rhythm Horizonin takana on tämmöinen yksi maailman parhaita pelaajia, Mad Matt on sen nimimerkki, ja se on siis tekemässä itselleen täydellistä peliä, jonka se sitten myös myy kautta antaa muille pelattavaksi vaimonsa kanssa. Ja sitten taas tämä alusta on brittiläisen Brittanyn tekemä tämmöinen täydellinen alusta itselleen, mutta samalla sitten lähtee myymään sitä pois. Eli tässä on hyvin erilainen tämä lähtökohta näillä valmistajilla, että toinen on miettinyt, että no mitenkäs mä tekisin rahaa tanssipeleillä, ja toiset on miettinyt enemmänkin sitä, että miten mä saisin itselleni täydellisen pelin, ja muutkin vois nauttia siitä. Ja ei siinä odottelen innolla, koska nuo kotialustat tulee todennäköisesti olemaan ihan älyttömän hyviä. Hinta tulee olemaan $400-800 per alusta. Eli jos haluaa kokeilla tanssipelejä, niin ehkä semmoinen pehmomatto ensiksi, ja sitten jos oikeasti innostaa, niin tommoinen. Mutta se on ihan kiva, että toi testien ja hypen perusteella on sellainen alusta, että noi tommoset arcade-laitteet, mitä meillä on treenikämpillä, niin niistä tulee tosi isoja kirjanpainoja, koska noi tulee olemaan todennäköisesti paremmat. Mutta katsotaan. Sitten vielä nopeasti katsaus Suomen tulevaisuuteen. Eli meillä on oma Discord-serveri, jonne voi tulla sitten katselemaan ja juttelemaan rytmipeleistä ja tanssipeleistä. Eikä tarvitse olla kunnon rytmipelaaja tai tanssipelaaja, vaan jos edes lievästi mielenkiintoisia aiheita, niin sinne vaan kuulla mukaan. Tämän lisäksi on skeneessä on tällä hetkellä todella hyvä pöhinä, hyvä sana aktiivinen ote. Tehdään noita viimeisiä kisoja tosi hyvällä otteella. Ja sen lisäksi meillä on SM-kilpailut. Ollaan tekemässä Seulin kanssa yhteistyössä viralliset eSportsin SM-kilpailut. Tulee olemaan Turussa lokakuussa. Siellä on iso palkintopotti. Et nyt treenaamaan ja sieltä hakemaan iso palkintopotti pois. Sen lisäksi me pidetään joka toinen torstai avoimia ovia Helsingin pitäjämäessä. Tällä hetkellä myöhemmin mennään tuohon Mäkkylän aseman lähelle, niin sinne saa tulla tosiaan kokeilemaan näitä arcade-laitteita täysin ilmoitteeksi vaan pelailemaan meidän kanssa. Ja ollaan siis siirtymässä Mäkkylään näiden yksityislaitteiden kanssa, jolloin meillä tulee olla semmoisessa 54 huoneessa kolme laitetta pelikäytössä, ja sinne pääsee tosiaan sitten joka toinen torstai pelailemaan näistä tietoa lisää yhdistyksen Facebookissa ja nettisivuilla vuodelta 2006. Ja sitten totta kai tosi hyvää pöhinää ja meininkiä on nämä kuvat, eli siis meillä on kaksi tosi kovaa tanssipelitallia tällä hetkellä, jotka on ehkä enemmän tälle huumorimielessä rakennettu ja heitetään vähän sellaista vitsikästä trash-talkia, mutta olen itse siis tämän vasemmalla puolella olevan Brondoksen toinen perustajajäsen. Toinen perustajajäsen on tässä eturivissä. Itse asiassa muita jäseniä ei vielä ole, että ollaan paria tyyppiä harkittu, mutta meillä on ainoastaan Suomen mestarit pääsee, että mähän olen voittanut siis B-sarjan Suomen mestaruuden ja se riittää. Et sillä oli kyllä paljon parempia pelaajia, mutta se oli tämmöinen kielitekninen juttu, minkä takia olen Suomen mestari. Ja meillä on tässä tämä slogan, not arrogant, just better. Ja sitten toinen tiimi on nämä majoneesivankkurit. Ja niistä mä en teille puhu mitään, koska mä en mainosta kilpailijoita. Mutta meillä on tosi hyvää pöhinää tässä ja hyvä meininki hyvässä veljellisessä kilpailussa. Joo, mulla alkaa aika tässä vähän niin kuin loppumaan, ja eikä mulla oikeastaan sisältöäkään. Nyt mä voin ehkä pari kysymystä ottaa vielä, jos tulee jotain kysyttävää. Voi myös kysyä siellä Twitterissä tai myöhemmin mun kanssa, mutta niin kuin, ja siellä on käsi ylhäällä. Nopea kysymys, että jos tämmöistä haluaa lähteä aloittamaan kotoa, niin kannattaako vaan suoraan Pleikka 2, kun vanha mattoa, ja onko se tietokone sitten parempi vaihtoehto, vai mistä niin kannattaa lähteä kotoa? Eli kysyttiin, että jos halutaan aloittaa harrastaminen, niin miten tämä kannattaa lähteä liikkeelle.
nyt aikaisemmin on myyty tämmöistä Impact-tanssimattoa. Se on pehmomatto, menee USPilla suoraan tietokoneeseen kiinni, ja siinä on yleensä myyty näitä bundleja. Mä en tiedä vaan tällä hetkellä, että myydäänkö niitä oikein missään. Eli pehmomattoja varmaan saat USPiin menevällä niin kuin netistä vaan löytämällä. Et pitää valitettavasti tällä hetkellä ostaa ulkomailta, että ei ole mitään suomalaista helppoa kauppaa siihen. Mutta näin, ja sitten no, sit sen jälkeen varmaan niitä kovia alustoja, mutta sanotaan, että tähän alkuun varmaan kannattaa just pyrkiä löytää tämmöinen USPillinen pehmomatto. Ja pelinä voi ottaa ilmatteeksi internetistä Stepmanian, ja se on ihan, siihen on aika hyviä teemoja, mitä niin kuin käytetään kisakäytössäkin. Ja kappalepaketteja löytyy internetistä, mutta en suosittele lataamaan, koska ne on ehkä laittomia juttuja ladata niitä, että jokainen oma harkintansa mukaan sitten niitä musiikkeja sieltä latailee. Onko muita kysymyksiä? Siitä. Koneissa. Milloin on ensimmäisen kerran tanssipelejä promottu koneissa? No, mä oon ollut mukana 2006 Nekokonissa. Mutta JKA on voittanut mun mielestä, niin kun, olisiko ollut Animekonissa 2004, niin kovan alustan tanssipelikilpailusta. Eli niin meillä on ollut tanssipelikilpailuja koneissa ennen. Ei ole enää nykyään, mutta varmaan 2004-2003. Ehkä jopa 2002. En ole ihan varma. Joo. Ensimmäiset kunnon kisat muuten oli assuilla pehmomatoilla, se oli aika siisti. Teipattiin siihen semmoiseen lankkuun. No niin, ja nyt mennään tästä näin. Meillä on itse asiassa yksi niistä kisaista täällä pitämässä tuolla tanssipelipistettä. Lägin kanssa voi käydä kysyä siltä, että mitä mieltä se oli niistä kisoista. Se oli top 4. Kyllä, JKN kanssa siellä. Joo, mä päästän teidät nyt pois ja päästän itseni päiviltä. Ja seuraava tyypit pääsee paikalle. Kiitos! Thank you.